P-aloitus www.fi-tiimin päädystä. Tämä on erittäin tärkeä aloitus. Vataja ja Korpi heittävät sinne aloitusspesialistin Koskimäen. Vastaansa Koskimäki saa Brian McKenzin, joka on tarjonnut tänään pari muikeaa pusua maalin takana muun muassa Nikkilälle ja Koivistolle. Nyt kyyristyy molemmat aloitukseen. USAlla on ollut jatkoajalla pari pahaa paikkaa, mutta Savinen on torjunut muutaman varman paikan jopa päällään. Koskimäki vie aloituksen. Ai, lyöpä McKenzie pahasti Mikkolaa pohkeille. Mikkola pistää hiuspinnillä takaisin, avaa laitansa, viilettää Perävaara, joka ei ole mitään sukua muuten Muuvaaralle. Perävaara vie yli sinisen, ottaapa taitavasti luistimella mukaan, antaa Roivakselle kulmaan. Nyt roikkuu USA:n poika Roivaksen liivissä sillä tavalla, että jolle nyt tulee rangaistusta, ei sitten mistään, ei tule mitään. Joosef Kompallan pilli on täysin jäässä. Maalin edessä Vastamäkeä murretaan kaksin käsin. Ai, saapa pahan vartalon japin sinne nyt otsaan tai vatsaan. En täältä niin paljon sumua enää ihan kentälle saakka. Vastamäki rimpuilee Hanssonin hanskoista, antaa Sarajärvelle siniselle. Sarajärvi lisää hiuskiinnettä ja laittaa ristikulmaan. Siellä on Kivio, joka tekee muutaman kärkisilmän mukaan hypyn ja saa tuomaristolta muuten hyvät pisteet ja yleisöltä muutaman ruusun ja tulppanipuskan. USA on täysin sekaisin tällä hetkellä. Nyt siellä vain takatolpalla vapaana on Vilenius. Vilenius saa kiekon, ei tee vielä, antaa vielä P-pisteelle, josta lähtee Uusitalon hirvittävä pommi. Uusitalolla katkeaa korko, hän menee vaihtoon ja kuka tulee Väätänen lisää fluidia itselleen, hyppää askiin. Karttunen pitää kioskia maalin takana. Kevin Diniin koittaa tehdä treffejä Hyytiäisen kanssa. Hyytinen antaa hänelle pakit ja perään vielä vähän puutavaraa, se on hieno juttu. Kiekko tulee kuin varkain Lampilalle. Lampila tekee vartaloharhautuksen, harhauttaa itsensä Kahville. Ai, Kahvissa on liikaa sokeria, joten Lampila menee maskiin uusilla farkuilla, vaikka äiti on kieltänyt. Kiekko pyörii USA:n alueella koko ajan, joko nyt saa USA purettua, ei saa vieläkään, nimittäin Ylinen ajaa Espositon täysin seinille. Esposito kuittautaan Yliselle, mutta Ylinen puhuu vain 2 sanaa englantia, Gregory Beck ja Taffel Sips, eikä ymmärrä yhtään mitään Espositon lämmittelystä. Ja nyt Ylinen ottaa taitavasti kiekon mukaisen luistimilla, antaa viivaan, ja nyt vetää Lampi. Viitola ohjaa kiekon USA-maalin kattoon. Tämä peli on tässä. Aivan loistava ohjaus. Viitola tekee aivan ylämummoon. Tämä on siinä. USA:n pelät ovat täysin ihmeissään. Viitola oli hiipinyt maalin kulmalle. Lakannut siinä kynsiä rauhassa ja odottanut vapauttavaa syöttöä. Ja kun se tuli, hän nosti kiekon maalin kattoon kuin kahvikupin kuivauskaapin ylähyllylle. Valmentaja Kari Vataja. Mikä tämä on? Tämä on Vataja. Hän on riisunut paitansa ja tuulettaa aitiossa. Koko www.fi-tiimi halalee toisiaan. Tämä on huippuottelu. Mikä loppu tänne. Viitalan kädet eivät jäätyneet. Olipa loistava voittomaali. Tämä peli on voideltu. Team www.fi voittaa Viitalan sudden death maalilla USA:n 3-2 ja vie pojan kotiin. Hyvään kotiin. Rivitalo 2 on, jossa on sauna ja 3 keittiötä. Tähän vielä maamme laulu ja mitalikahveet. Tästä on hyvä jatkaa ja minä itken.